Mutta ei kai se ole muuta kuin pultteja auki ja pultteja kiinni. Ai sä oot tehnyt jo? Nyt on päästy vähän eteenpäin. Terve. Moro. Tampereen näyttelyt on ohi ja äijä kutsui mut tänne näin, että peräremonttia ja mitä kaikkea meidän pitäisi tehdä, niin mitä helvettiä tää on? Sä oot repinyt täällä jo perän irti ja kaikki. Ja sun piti vetää mua. Joo, eilen sai homman liikkeelle. No näköjään niin. Hyvä vaan, että on näin edennyt. Mutta siis se spuuli, onko sulla kärry mitä me tehdään? Mulle ei mennä aina. No ei oo. Eli nyt käytännössä nyt sit harjoitellaan perän asennusta, mutta me kyllä myös tehdään se. Joo. Eli pakko se on saada tehtyä. Niin. Mutta ei kai se ole muuta kuin pultteja auki ja pultteja kiinni ja vähän vaihtelee jonnekin. Ja sitten sä ostit tän mikä heittokello ja siis mitä kaikkea meidän pitää siis sinne sitten tämä saada. Joo, se meni Ja sen lukon vetarit, tilalle ja joo. sitten te vetarit siihen ja saadaan ne kaikki oikein mätsättyä. Ja mä koitin vähän katsella vähän video-ohjetta, niin tiedetään nyt niinku suunnilleen ainakin mistä päästä aloittaa. Joo. Me lähdetään step by step viemään ja soitellaan sitten jonnekin, jos menee sormi suuhun. Niin kuin aina. Niin on. Sormi suuhun tai Niin, joo. Kokeilun kautta. Ja mitä muuta koitetaan? Koitetaan katsoa vielä sitä ilmahommaakin, jos me keretään. No se on sit Peräremontilla. joo. Mutta lähdetään nyt taistelemaan toi Katsotaan toi perä joka. esikeissi. Joo, okei. Hyvä. Tosiaan, mulla tuli vähän mieleen, kun sä oot tehnyt tän jo niinku valmiiksi näin, niin mulla oli itellä ollut päässä jotenkin ajatus, että kun tehdään peräremonttia, että me otetaan täältä kaikki linkit irti, vittu iskarit irti ja sitten tiputetaan koko paska täältä helvettiin, mutta eihän se tosiaan, eihän meidän tarvi ottaa kuin sisuskalut, niin se menee vähän helpommin. Ja äijäkin puhui äsken, että sulla oli haalarit ollut ihan öljys, kun äijä on ottanut sen tosta syliin sitten. Kotona vissiin voi tulla vähän sanomista. Joo, on niin vittumaisen painava kyllä. Perkele se joutuu ottaa kyllä oikein halin tosta. Ja nyt saatana munia myöten öljyssä, kun tuossa nostelee, kun ei ole mitään kunnon nostovehkeitä. Joo. Mutta tää on just niinku erikoista, siis niin Fordin ysissä on nimenomaan tää parasta. Joo. Tää purkautuu näin päin. Joo. Et kun aikaisemminkin mulla oli se Servoletin 10-pulttinen, niin siellä oli pulttikehä täällä takana. Joo. Ei niinku voi mitään tehdä. Niin aivan joo. Ja tässä muuten niin kun katsottiin, kun tää oikea puolen vetarihan oli ollut vaan irti ja nyt on toi vasemman puolen, niin ne on ihan ne on aivan kiaro kyllä niin kuin molemmat. Ja sit kun ne on nää pinnikin näyttää, että nääkin on. Kaikki on niinku ihan kieroa siinä. Et kai se on vaan sitten ne kaikkien hokemat rengasvärinät. Motoparkissa tuli, Julassa tuli Ruotsissa silloin Street Weekillä. En nyt muista noiden kahden lisäksi, että missä muualla tuli, mutta ne on paskonut. Mut jännä, kyllä niin kuin säkin sanoit, että kuinka paljon nuo vetarit kestää tota kääntymistä. Niin. Ennen kuin ne menee poikki, kun ei nekään on mennyt poikki nyt, että Joo. mikä on onnen lykky, että ei oo. Motoparkista kuitenkin ajamalla tultiin kotiin. Niin noin solmussa, eikä me olla niinku huomattu tavallaan itse vielä mitään. Niin siinä ajossa, normiajossa. Se oli vahinko, että se huomattiin. Niin, Onneksi niin. huomattiin. Joo, mutta lähdetään nyt tätä näin Kyllä, siitä se tekemään uudestaan. Backlashia koitetaan mitata ennen kuin puretaan mitään. Siitä se lähtee. No niin, nyt on päästy vähän eteenpäin. Joo. Saatiin juntattua sinne, prässättyy nyt lakrut paikalleen ja toi välitys paikalleen. Ja Momenttiin ja niin, kaikki on jo momentissa ja jonkun ohjeiden mukaisesti. meidän ammattitaidon. On, meidän kesken jääneen ammattikoulun ammattitaidolla. Mutta joo, pitäisi olla kaikki nyt ok ja nyt lähdettäisiin sitten kasailemaan veesiä nippuun.
Ja sit putsataan vielä kaikki paskat pois tästä ja tuolta. Joo. Sitten päästään mittaalle. Meillä ei siihen ole erikoistyökalua, mutta meillä itsellä on erikoisia työkaluja. Niin Katsotaan jo, mitä se on se simmaus siihen sitten, että miten se saadaan sitten. Joo. Kyllä me se jotain keksitään. Kyllä se jotain, tehdään jotain tarvittaessa. Lähdetään kokeilemaan sitä eteenpäin. Mitataanko me se tosta kohdasta? Voiko siitä? Hanskat pois ja sitten säätää se tuohon. 25 satkua-35 satkua oli ohjeessa, mutta nyt on kyllä enemmän siitä, että me otetaan muistiin, mikä meillä oli tuolla backlässä. Onko se siinä vai ei? Kokeilepas. Nyt se kiinni vaan tonne. Sitten tosta mietoliike, niin päästäis niinku 7, ei kun miten 16. Hyvä kun tästä ei niinku 14 pykälää siihen niinku tulis. Niin se edellinen oli 15. Joo. Mut hyvä kun tästä ei sinällään niinku. Joo, kumpikaan ei tiedä mitä tekee, mutta nyt meillä on muistissa se, että parilta kohtaa kehää katsottiin. Se on 14-15, onko se nyt sit niinku millin kymmenys vai sadasosa? Ei, mitä nyt sit on? Yksikköä, sanotaan näin. Mut se on siinä. Se sitten varmaan seuraavaksi irti siitä. Mut joo, testivärit sinne. Joo, laitetaan väri, niin nähdään se, miten se kosketuskulma sitten Kivaa kalsarin keltaista. osuu sinne, jos me osataan sitä tulkita. Niin. Mut hyvin meni asennus. Niin ja osattiin me heittokellohässäkkää kai vissiin ainakin omasta mielestämme. Käyttäjän mittaustulokset oli täydellisiä. Ja Joo, saatiin niinku osua toi backlassin jutut kaikki, niin saatiin mätsää tosi hyvin ja pikkuhiljaa oppi tonne, että miten toi sivuttaissuunnassa säätyy. Joo. Se on tosiaan näistä rullista pyörii. Toista puolta löystää, toista kiristää, niin pystyy siirtämään tätä ratasta tässä välissä ja sillä haetaan sitten se backlassi, Niin, sit joka se oli on siis tämä klappi. Että paljonko tämä klappaa tässä. Joo, niin ja sit se otettiin heittokellolla, otettiin niinku tosta päästä, sivusta, miten sen sanoo. Joo. Kyllä mä lähtisin tähän luottaa ainakin. Niinku ainakin lopputulos sitten, kun tajuttiin toi noin, niin ei huono. Katsotaan miten toi nyt Kaikki pyörii. on jo momentissa ja katsotaan miltä nämä näyttää kun pyöritetään. Pyörittääkö se sitä nyt vai? Joo. Mä tuon tänne sun konttorin lähelle. Noin. Niin se ottaa sen, sit se tulee. Siellä on nyt ne jäljet. Nyt sitten tulkitaan, että onks hyvä. Sitä täytyy joltakin kysyä. No, jos sä multa kysyt, niin... Vittu täydellinen koneeseen. Sulta mä kyselin, saat, että muuten hyvä, että väri olisi pitää olla vihreä. Mutta aika hyvä hei, aika hyvä. Tulee hyvä. Jee. Hullut jöötit. Joo, nyt tulee vähän järjemmä. Kumpi jako? Mallataan tuossa vaan tässä. Onko se toi? Silleen sitten. Mersun jako. Joo. 14x8. Joo. Pyöritellään studit paikalleen ja saadaan vetarit kiinni uuteen perään. Jees, jäpädäpäduu. Joo, saatiin kikkailtua lakrut paikalleen ja kaikki jees. Ja nyt mitataan sitten tuo backlassi, että menikö se samaa. No se on aika lailla niinku samassa. 15. Hakeeko? Joku vähän hakee. Mä saan täältä, kato. No toi on. Toisia. Niin. 0. Ja 15. Ei se kaukana ole. 0,15. Onko mukaan liian kaukana? Ei varmaan ole. Ei se sitten hinkkaa. Muuta kuin auto on kiinni ja vetoja ja kokeillaan sitä kautta sitten. Kyllä se sit huutaa siellä. Joku insinööri sanoo kuitenkin tähänkin juttuun, että olisiko pitänyt antaa joku muun tehdä. Eikö sä et kommentoi tohon? Kokeillaan eri kohdasta vielä. Kokeillaan vielä eri kohdasta. Kokeillaan. Totta kai se piti äskenkin mittaa eri kohdista, niin mitataan se nyttenkin. Sanoo kuitenkin, että Niin. vituiksi menee ihan sama mitä teet. Paska homma, mutta mites sitten? Mä heitän käsillä seisomaan tohon. Otetaan se. Okei, no niin, mä otan kuva. Joo. Onko tunne vai? Meillä on akseliputki jotenkin vähän vinos. Ai saatana. Joutuu niinku vähän pakottaa tänne. Vittu, olisiko se värinoista mennyt sekin sitten vaikka kierroon vähän? Vai tuntukohan se? En tiedä, sen kierron vetarin kanssa se siis oli silleen, että se vetari meni vain yhdessä asennossa sisään. Mutta nyt tää on suora vetari.
Racing hearts, craving more. Streetlights blur, night to day. Burning rubber, no delay. Rivals shaken, hear us scream. Nitro fuel, speed supreme. Heartbeat thunder, left on edge. Life or death, ledge to ledge. Racing hearts, fear we shun. Cross the night, adrenaline fun. Täällä me aloiteltiin, että Jukka yrittää saada tuolla oikealla työkalulla tuon männän takas sisältä. En tiedä, onks toi oikea työkalu? Tai siis on se niinku oikea työkalu, mutta ei se tohon Jarrumännän asennustyö. pyöritystyökalu. On. No menee se niin. Ai niin, ja unohtu muuten sanomaan, niin varmaan lyhkäisemmät pinnakkin täytyy hommaa. Eiks ollut niin? On joo, vittumainen asentaa, kun toi tökkää se vanne tohon saman tien ja ei haluis mennä enää tosta jarru yli. Tää on tällaista mosport-porttia. Niin. Tää pitäis saada kyljelleen. Aika vittumainen hei ala. Kyllä vittu pitäis kestää saatana kään. Vittu mietin mitä aina. No sitten nitkutat keskenään. Vittu siinä menee 1,5 tuntia kun se Ne on laittanut, kato sen, tää on mennyt ympäri. Tää takapuolen kehä on mennyt tonne etuun, on samanlaista. Sellaista. Nyt tuli. Saatiin. Jack Danielsia ja Joo. vanhat vanteet ja... On käyty Viron reissulla viinaa. On niin, että riittää. Saaks noista puhua? Joo, nyt ois uudet vanteet saatiin. Tuli pedlokki, double pedlokki vanteet, kun meillähän pyörähteli kumit viimeisillä radoilla. Niin alettiin nyt sitten varmistella. Jossain näköjään menee se raja, että missä noita tarvii. Niinhän se menee joka jutus. Joo. Kumit istu niihin hyvin, niin muuta kuin lähdetään sitten testaamaan, että saadaan ne paikalleen. Joo. Toivottavasti pelittää. Mehän aika paljon jumppaa tehtiin tuolla muutakin. Saatiin se taka-akseli homma rediksi, mitä oli silloin ennen Amerikan Carshowta ei keretty tekee. Niin Ja ei sekään nyt mennyt ihan... se ei ehkä mennyt ihan niin kuin elokuvissa. Niin. Ja kun tässä on nyt sillain sit taas miten mä en osaa kuvaa varmaan näin, mutta sillain tyhmä, että aika monta juttua on mennyt pieleen. Tai en mä tiedä onko mennyt pieleen, mutta sit on jäänyt kuitenkin Räyskälän ajamiset jäi välistä, vaikka sinne oli ilmoittauduttu. Mutta minkäs teet? Monta muuttujaa, Joo. jarrut kaikki. No onneksi ei ennen Amerikan Carshowta ryhdytty tuohon perähommaan, koska vituiksi olisi mennyt. Joo, meni kyllä niin päin persettä, kyllä niin kuin muutama harmaa hius on kasvanut Jukallekin varmaan. Joo. Ei välttämättä mulle, mutta Jukalle. Mä näytän tuolla vanhalla vetarilta idiksen, mitä siinä tapahtui. Meillähän oli niinku, vanha vetari oli niinku olevinaan niinku lyhyt, että se on paarilla ton verran. Ja sitten mä ajattelin sitten, että tästä päättelin, niinku, että nyt laitetaan spooli, niin otetaan sitten 13 milliä pidempi vetari. Niin. Että saadaan se sinne. No niinhän siinä sitten kävi, kun alettiin laittaa sitä paikalleen. Niin tuo laakeri on tommonen, ja se asettuu sitten tonne kuppiin. Alettiin vetariin laittaa paikalleen, niin niinhän siinä kävi, että se jäi tästä 13 milliä pihalle. Se vittu pohjas sinne, ja poorit pohjas sinne spooliin. Et sit on spooli sitten erilainen kuin Detroit-lokkeri tai mitä ikinä, mutta niin siinä kävi, että se pohjasi se poori sinne ja ei saatu vetariin mitenkään pohjaa. Sitten alettiin selvittää, että voiko vetareihin tehdä lisää. No tuntuu, että ei Suomesta löydy ketään ja kaikki puhuu, että pitää olla semmoiset superterät ja erikoishommaa, että pystyy noita kairaa. Ja sitten se, että heikkeneekö se vetari siitä niin paljon, kun niitä menee. Ja oishan se varmaan heikentynytkin. No, se sit varmaan varmaan sit katkee vaan niin. Pelottelutekstejä oli joka paikassa. No kun tuli ehdotuksia, että tosta olisi kaventanut koko vetaria ja muuta, niin mä arvaan, että siinä se on sitten se heikoin lenkki ja niks-naks. Niin ei uskallettu sitten siihen lähteä ja lopulta sitten keksittiin sit ratkaisua, että otetaan spooli takas pihalle, eli me oltiin jumpattu se perä jo nippuun. Ja ei muuta kuin purettiin koko perä uudelleen, spooli pöydälle ja spoolista sitten sieltä poorien päistä, kärjistä
hiottiin sitten karva pois siltä 1,5 sentin matkalta. No ei sekään helppo homma ollut. Ei ollut ihan simppeli, mutta niin, sit se vetari meni pohjaan. Joo. Ja nyt niin on sitten taas kaikki pakattu uudelleen sinne ja siellä. Niin, mutta sit siinä oli se, että kun noi uudet vanteet laittoi tänne, niin jarrut ei mahtu. Joo, kun Niin, Petlokki vaan täyspelisesti tietää. no niin, mutta mistä sä taas tiedät yhtään mitään, kun ei niinku koko ajan tulee uusia juttuja. Petlokki vanteen nämä kehät, niin eihän tänne mahu mitkään jarrut, ei näitä saa edes paikalleen mitenkään, niin näitä on nyt sitten hangattu täällä jo Joo, ne on aika, Skraidulle. joo. Sisäpinta on 13 tuumaa ja Strangenkin kilpajarrusetti on 13,05 tuumaa. Eli niin ei mahu nekään. Ja me sitten työstettiin noita vakiojarruja, otettiin vähän kamaa pois, mä en nyt siihen mene syvällisemmin, mutta käsijarrumekanismi jouduttiin poistamaan niin käytännössä kokonaan sieltä. Mutta se ei ole meillä ollut käytössä käsijarru muutenkaan, no ne vaijerit vaan roikkunut sen muutenkin, kun No se oli sepä viime vuonna oli niiden kanssa jotain Sepä se. sähläystä kanssa, niin se nyt on ihan siellä sama onksia sitten, No mutta... niin, no kiinnitetään ne katsastukseen sitten, kun sen aikaa on, mutta se nyt ei ole mitään tämän päivän Niin, mutta ei se ollut satuloiden kanssa, että ne saa istua, niin ei ollut mikään helppo homma sekään. Ei ollut, että satuloistakin on niinku vähän työstetty sieltä täältä. Vähän. Mä näin, tässä lattialla oli kuule semmonen kasa metallia, että... Joo. Mutta nyt se näyttäisi siltä, että peräremontti on ehkä saavutettu finaaliin. Joo. Ei ole vielä öljyä sisällä, muistetaan. Ei ole sitä, ei ole öljyä, joo. Ja sitten se, että me tehtiin itse se spuulinvaihto sinne kuitenkin ja sitten ne mittaukset ja nää. Kumpikaan ei ole ikinä koskenut heittokelloon ennen tätä. Niin toivottavasti se perä ei ujella. Eikä mitään. Niin. Mutta en mä usko, kun se oli... Pitäis olla. Joo. Niin se on sitten, että... Joku ammattilainen voi laittaa kommenttiin naurut. Niin, kun tehtiin väärin. Niin, joo. Onko se sitten taas se joku insinööri? Se on taas joku peräinsinööri. Sitten mitä muuta? Me laitettiin vähän softaa, laitettiin ekuu. Joo. Katsotaan. Ja itse asiassa tää pitäisi muuten sitten kanssa. EGTlle uusi vahvistin. Tää Joo. pitäisi nyt selvittää, Meillä kumpi oli- vahvisti on rikki. Kyllä. Meillä yksi EGT näytti koko ajan plus 50, ihan sama mikä olosuhde. Vaihdettiin se anturi, ei vaikuttanut mitään. Se on pakko olla tuossa vahvistimessa se ongelma. Ja tässä olisi nyt uusi sitten. Niin. Joo. Tumpuloidaan se paikalleen. Ja sittenhän meillä jatkuu toi vesistövedätys. Se on kans oma. Muistatko mikä on vesistövedätys? En kyllä nyt ihan heti muista, mutta mä en tiedä mikä vesistövedätys täällä on ollut sitten. Tää oli mun vesistövedätys. Aha, sä oot vedättänyt täällä. Se oli joku vanha rallipeli, missä oli vesistövedätys. Ai en muista yhtään. Pistäkää kommentti, jos joku muistaa Jukan hyvät rallipelit. Mutta täällä on joo tää... Nyt on sitten uusi editti. Ai sä oot tehnyt jo? Joo, mä tein uuden. Nyt otettiin nyt sitten täältä ennen pumppua. Eli meillä oli tuolla toi lämmityslaitteen haara. Nyt se letku menee paisarille. Eli paisari syöttää nyt tonne ennen pumppua. Siellä on pumppu sekavasti siellä ja... Ja nyt on lämmityslaitteen haara on nyt kokonaan tulpattu. Niin lähdetään kokeilemaan, että nyt meillä ei ole lämpäri ollenkaan, niin lähdetään testaamaan, että ilmautuuko se. Sitten jos se ilmautuu, niin me tiedetään, että se oli siinä lämpärihaaras se ongelma. Jalat jäätyy. Tulee No kyllä, joo, kyllä me tarvitaan se lämpäri. Kyllä me se laitetaan sinne, mutta nyt testataan se, että ratkeeko se ilmausasia sillä. Pare olisi ratkeakin. Joo. Tää rupee niinku pikkuhiljaa riittää ja sit taas. Joo. Mut lähdetäänkö kasaamaan toi peräpää nyt ekana ja Joo, jos se olisi tämän päivän agenda laitetaan ne ainakin. jarrut nippuun ja päästään ensimmäistä kertaa laittaa uudet vanteet renkaineen paikalleen. Niin jos se menee. No jo vähän jännittää, miten se menee. Backspaceit kaikki, niin tää on aina tätä. Niin. No toivotaan. Pitäisi olla hyvä. Mennään rakentelemaan jotain. Mitä sä Jukka vittu naputat siellä? Mä laitan kartaanin paikalleen. Kartaani. Kartaani, joo. Täällä on vähän osunut katuun nämä osat, nämä alemmat osat. No katuvehje, niin pitäähän se nyt saatana osuakin. Sitten olisit kertonut, että näitä ei saa enää paikalle, jos kardaanin pohjassa. Nyppä pois päänsä sieltä. Niitä ei saa sinne, jos se kardaani on se pohjassa. Eikö sä tiennyt sitä? Tiesin. Niin, no nythän sä tiedät sen. Joo, siinä on uudet vanteet renkaineen koesovituksessa. Eihän ne nyt, no, vähän joutuu sorvaa tilaa pikkusen sinne tänne, mutta kohta saadaan tiputettua se tuohon maahan, niin nähdään sitten mikä on tilanne paremmin. Naksun painavemmat oli vanteet kuin vanhat, että
niinku miinusmerkki, mutta sitten toki nyt sit on pedlockin, että saadaan korjattua joka tapauksesta huolta, mikä meillä oli, että pyörii kumit vanteella. Joo. Ja jos ihmettelee, että minkä takia tää on tälleen näin, että nosturilla ja pukeilla, niin en tiedä, oliko noin iskarit vai mitkä oli jotenkin jumittunut, niin ei auttanut vaikka mitä teki, niin ei saatu akselia nousee ylöspäin siis. Akseli oli vähän kuin kivi, mutta mä en tiedä, joku sitä... Tai sit toi nelilinkit saattoi olla vähän pielessä, kun mä oon niitä tossa mittanauhalla vähän pyöritellyt. Mut sähän on ammattilainen. Niin on. Ei ne voi olla. Ei niin, ne on just niinku kuuluu. Niin, sullahan on oikeeta Loctiteakin aina. Niin. Hyvä kun sanoit, taas oma. Oi vittu. Punaisen Loctitein tilalle sinistä. Oot sä rasisti? Ai vittu. No joo. Tää on tätä. Laita nyt se kiinni sieltä, niin mä lopetan tätä kuvailua. Peiserit enää mene tonne paikalleen. Suurennettiin kyllä noita pultinreikiä, mutta silti ei sit vissiin tarpeeksi. Tuli liian tarkka sovitus. Pakkoa rupee näitä vielä editoida. Koetetaan ottaa milli isommaksi reikä, me se saada sinne. Nää on vähän härskit. No nyt olisi virallisesti peräjumppa valmis ja katupyörät takaisin kiinni. Nyt lähdetään sitten selvittelemään taas sitä vesiongelmaa tai ilmausongelmaa. Mutta ei mitään, päästään laittaa vehkeet taas tulille. Lähdetään harjoittelemaan. Siitä Tatsan kohdalla, sitten mennään helppoksiin Kuripiereen. Ja suht samoilla paikoilla. Samoilla mestoilla. Kiitti kun katsoit jakson. Nyt piti lähteä katsoa motorsporttia, vähän Lahteen driftingiä. Ei omat vehkeet rokkaa, niin ei saa värinää aikaiseksi. Niin käydään vähän katsoa sitten, miten isot pojat pärjää driftingissä. Ja otetaan täältä vähän lisää motiin. Päästään sitten testaamaan. Kun nyt saadaan huolet pois tosta, niin saman tien aletaan paukuttaa kisaohjelmaa sisään. Ja sit rokki soi ja saadaan vähän parempaa settiä aikaiseksi. Lisää fiilistä. Hevosvoimia. Ensi jakso.